Onkohan täällä muuten... Ei ole akku kunnossa. Ei ole akku kunnossa. Sitä pitää laittaa sitä akkuakin tähän. Tää on pakko saada nimittäin toimimaan. Tästä tulee sellainen antennimiehen apulainen. Lähetään sinne katolle. Olkoon nyt vielä hetken päällä, jos se vaikka sattuu siitä piristymään. Mä kyllä suuresti sitä epäilen, mutta tota... Lähetään käymään tuolla katolla. Jätetään tää tänne, ettei se vaan hukkuu. Laitetaan se tuohon. Ja se voidaan jättää siihen päälle. Käydään pikaisesti täällä ylhäällä. Mites tänne pääsee? Seeks tänne jotenkin? Mites tänne pääsee? Pääseeks tänne? Ei sitä kameralla laitat. Pysyyks toi tossa? Pysyyks tää tässä? Miks tää muuten pyörii tässä tälleen? Ai. Milläs tästä nyt? Tuonne menisi. Kun varmistaa, että tää pysyy tässä. Mulla ei ole minkäännäköisiä työkaluja täällä mukana. Ai, menetti. Oi. Tää hei. Tää jostain syystä kiristy tarpeeksi. Mut se ei siitä kyllä... Tää on just tää. Tää puoli. Vähän sen heiluu tässä. On. Pysyisikö se siinä? Uskaltaaks tänne nyt kansalaiset? Ostaas. Pykälää korkeammalle. Noin. Oi. Mistäs kautta tänne nyt menisi? Tää on vaan liukas tää peltikatto. Ai kun tuli. Ihana, vilvoittava
ilmoittava tuota tuuli. Ilmoittava ihana tuuli tuli täällä. Oho. Tuulee. Toi pitäis saada toi. Tossa on talo. Mä katoin kartasta, että... Siis... Mä tarttisin tänne nosturin, mikä nostaa mut. Sen takia nää on jätetty tälleen. Ja sen takia nää on jätetty täysin suojaamatta. Nää johdot menee uusiksi. Sen takiahan tää tehtiin, kun tää oli irti tää antenni tästä hetken aikaa. Mut nyt pitäis saada... toi irti tosta. Mun tekis mieli viedä tää kamera kuvaamaan tonne, mut mä oon nyt niin laiska, että mä en jaksa mennä. Mä otan nyt ton antennin irti tästä, tää on rikki muutenkin. Nyt on sitten antenneita moneen lähtöön. Nää on irti täällä. Jonkun pitäisi tulla näitä vähän laittelemaan. Naakat on lähtenyt, ei kuulunut enää kviik kviik. Toi antenni sojottaa Pernajan suuntaan. Se on tonne päin. Sieltä tulee hyvä kuva. Toi sojottaa Anjalankoskelle. Toi. Ja toi sojottaa yhteen salaiseen paikkaan. Sieltä tulee nimittäin sellaista salaista dataa, mitä ei kukaan pysty tarkkailemaan eikä avaamaan sitä kryptausta. TV-taajuuksilla sit lähetetään vaan vuorokaudessa 15 sekunnin ajan, joten siinä on kiinnijäämisriski olematon. Ja tolla tosiaan otetaan dataa vastaan. Aamen! Se saa olla nyt siinä niin kauan kuin tota... tulee joku tohon katolle, että kattoo, että on voi heittää tosta alas, ettei kukaan te olisi. No niin! Sitten jossain kohtaa olisi tämän lautasen vuoro laittaa se ajoon. Meillä on, tähän olisi tarkoitus laittaa yhtä sun toista. No nyt se on antennirivisto aika nätin näköinen. Eikö se ole? Sitten joskus, kun saadaan sen verran rahaa, että saa se nosturi tuosta tuonne ylös, että päästäisiin korilla laittamaan noita, niin toi keskimmäinen antenni laitetaan tonne ylös. Toi laitetaan toi valkoinen sit seuraavaksi siihen. Sit nostettais vielä vähän ylöspäin. Ja tota nostettais vähän ylöspäin. Ja sit tohon ehkä laitettais radion antenni vielä kaveriksi. Ja nää johdot menee sit jossain kohtaa uusiksi. Aamen! Nyt tekis mieli mennä kokeilemaan. Kokeilemaan, että tuleeko tarttuuko tuonne salaiseen antenniin mitään, mutta kun se tulee vaan salaiseen kellonaikaan se signaali sieltä, niin sitten ei nyt pääse testaamaan. Siinä olisi ollut ilmanen kyyti Lahteen rantaa tuolla välikossa, siellä pitkyy kiskittelemaan kuvalla välissä, niin kuin näette. Täysin turvallisesti ja mukavasti. Se on mun liikenneidea, sen mä vielä joskus toteutan tollasen matkustusidean. Ihan varmasti. Aika tasasta kyytiä. On tasaiset pyörät neuvostovaunuissa. Neuvostovaunuissa menee pyörät tosissaan. Siinä on vähän juttu siitä. Juna meni. No niin, sisälle. Sisälle. Tänne nyt.